Kaikki tervetuloa mun ensimmäiseen videoon tällä kanavalla. Joo, tosiaan mun oikea kanava on XX. Voisin kirjoittaa sen tähän, eli se kirjoitetaan näin. Eli tommonen. Joten jos haluatte käydä loan, tosiaan sinne teen Assessorsta videoita. Tosiaan tänne mä teen sitten Movie Star Planet nimisestä pelistä videoita. Kyllä. Ja tosiaan mä ajattelin, että mä tässä ekas videossa näyttäisin miten mä teen orkkuukkeja. Tai siis niin. Mutta ei sen kuitenkaan, mä teen varmaan seuraavan videon sitten sellainen artbookista. Joo. Mutta jos ette oo siis käynyt kattoon mun oikeata, tai siis kanavaa, XX kanavaa, niin te ette vielä tiedä minkystä. Eli mun move-tyyppi on Mindu 20. Näkyy tuossa 8 level. Ja näin. Ja jos haluatte katsoa lisää näitä move-videoita, niin siellä Access-kanavalla on niitä move-videoita, mutta sinne mä en siis enää tee Movie Star Planet videoita. Koska mä teen nyt tänne näitä, jotta toivottavasti ymmärsitte. Voisin itse asiassa vaihtaa mun vaatteita. Mä tein just äsken mun sille Access-kanavalle videon, missä mä oon silloin, joten jos haluatte käydä katsomassa sen, niin käykää vaan katsomassa. Wow. Ja sinne tosiaan mä teen nykyään... Ei, vaihtoehto. Sinne mä tosiaan teen Assessor-videoita. Ja tänne mä teen Ove-videoita, koska se on ehkä vähän selkeämpi sitten. Mä voisin laittaa tän ja ei Okei, itse mä pistän nää. Näin. Tän. Noin. Joo. Ai niin, mä oon unohtanut pistää. Oho. Joo. Tosiaan tänne tulee siis... Miksi mä aina toistan näitä juttuja? Aivan samaa. Joo. Mulla on siis 25 kaveria ja kaikkea semmoista. Joo. Mulla on näköjään aika paljon VIP-kavereita. Silleen jos ajattelee. Mä näytän mun maailman parhaimpia kamoja ikinä. Eli tässä on Aka. Siis jos ette tiedä Akaa, niin käykää katsomassa mun se toinen kanava, se XX, koska siellä mä oon tosi paljon puhunut Akasta, joten te saatte vähän enemmän tietoa tästä tyypistä. Tää on siis mun
paras kaveri. Siis ei IRL, tai periaatteessa on, mutta me ollaan niinku netin kautta yleensä niinku, silleen, ja puhuttu sitä kesämistä. Joo, eli Sinttu-Minttu 978, näytän sen nyt videolla, ja joo, me ollaan siis, niin tällainen, joo. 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 Hieno tämä unicorn-asu. Voisin itse asiassa kans laittaa näin. Koska en tiedä. Ja sit mä voisin näyttää mun pikkuisen skaana Move-tyypin. Okei. Sille ei oo faida. Siis uskokaa tai älkää, tää on isompi lepunen kuin mä. Okei, mä aloitin niinku, tai siis mulla oli, siis mun pikkusisko on pelannut tällä tyypillä niinku koko ajan. Ja sit mä oon pelannut yhdellä semmosella kuin Minty 37. Sit kun mä ajattelin, kun mä löysin semmosen tubettajan, jonka nimi on Ellin 37 Movessa. Niin sit mä ajattelin, että okei, että mä en halua maksaa kiinni. Se oli siis 9 level se Minty 37. Niin sit mä tein tän Minty 20. Joten joo, miten nyt mä oon vieläkin 8 level. Koska mä en oo jaksanut tähän mitään tällaisia juttuja, mutta joo, tää ei oo siis vippi. Eikä muuta vastaavaa. Ja näin. Ai vitsi mun käsi. Joo. Mun mielestä tää oli kyllä ihan hyvä ratkaisu, että mä tein tälleen Move-kanavaa ja sitten niin. Joo, niin. Mutta joo. Ei mun varaa muuta tähän ekaan videoon tällä kanavalla, joten se olisi. Moikka!